Joo, eli pelataan vähän Columnsia nyt. Jees, otetaan tästä tää CPU-modi. Se on mielenkiintoisin näistä. Joo, eli tässä on joku tämmönen huuhaa tarina, mitä mä en oo jaksanut koskaan lukea. Skipataan ihan reilusti. Ilmeisesti tää nyt etsii jotain juttua ja sitten taistelee erilaisia tämmösiä tyyppejä vastaan. Elikkäs tää on tämmönen palikkapeli, missä pitää saada 3 paakaa pystyyn tai sitten vinottain. Ja musiikki tässä on taas aivan loistavaa. Jei! Vielä vastustuskaan. Tällä saa vähän pommitettua pois näitä omia. Ja oli vissiin pystyy myös tekemään jäynää vastukselle. Nyt menee kyllä niin surkeasti, ettei koskaan mennä. Vaikee keskittyä ja puhua. Noni. Oho, mä voitin sen. Meni vähän tiukille. Kolumnissa ja se etsii. Lainussa jollain toisella. Joo, ei jakseta lukea näitä. Sitten olisi tissa vastus. Tässä on kyllä semmonen fiilistelymusiikki, että ei mitään rajaa. Nyt tulee taas sessittyä kuulua. Kun on toi pommijuttu, niin siinä voi niinku muistaakseni sitä voi käyttää jäynäämään tuota vastusta.
myöskin, eikä vaan niinku poistaa omia palikoita. Vaikea asemoida noita viistoa. Silmissä vilistää, kun näitä tuijottelee kauan. Noho, nyt meni vähän nopeeks tämä peli. No niin. Tässä ei hirveesti kikkaa. Ai ai, vielä onnistu. Vielä vähän onnistuu. Yes. Tää alkaa vähän kaatua eteenpäin tää homma. Hommia. Niin. Saatiin vähän rauhoittumaan. Ei, siitä olisi voinut saada pommin. Joo, kiitos. Luus! Joo, elikkäs tämmönen oikee peli. Loppu.